Johannaan kanssa Viikistä peräisin. Teit kai kanden. Kyllä, mulla on tänne kandin tutkinto perinnöllisyydestä ja yksi kolmasosa maisterin tutkintoa tai ehkä yksi neljäsosa tai yksi viidesosa maisterin tutkintoakin valmiina. Ja mä haaveilen, että se joskus vielä valmistuu ja mä oon vähän miettinyt, että mä ehkä teen sen kahden opintopisteen luentoraportit tästä tapahtumasta ja kritisoin erityisesti tohtorikandidaatti Aholalaunosen ajatuksia, mitä hän tänään esittelee. Joo, Johanna tosiaan siirtyi filosofiaan, näytännölliseen filosofiaan ja valmistui sieltä maisteriksi ja nyt sitten tutkii oikeudenmukaisuusteorioita ja terveyteen ja sairauteen liittyviä vastuukäsityksiä väitöskirjatyössä. Ja nyt sitten kuullaan terveyden ja sairauden politiikasta ja moralisoinnista. Kiitos. Mäkin tulin vitsillä sisään, niin kuin tämä Aholalaunosen kritisointijuttu, hirveän hauskaa. Täällä on tultu vitseillä sisään niin monta kertaa, mä oon ihaillut sitä paljon. Mä tosiaan teen tuonne valtiotieteelliseen väitöskirjaan ja oon Aalto-yliopistossa töissä yhteen oikeudenmukaisuuteen liittyvässä projektissa. Ja yhteiskuntafilosofi ja bioeetikko on ne termit, millä mä ehkä tituleeraisin itseäni. Ja mä vähän jatkan siitä, mihin Kristian jäi. Ja puhun terveyden ja sairauden politiikasta ja moralisoinnista. Ja kun mä nyt olen ammattifilosofina tässä, niin mun esitykseni pureutuu nyt erityisesti siihen, että miksi on. Ja niin, miksi on ja minkä takia on terveyden ja sairauden politiikkaa ja moralisointia. Ja näin. Mä lähden liikkeelle näistä sairauksien ja terveyksien moninaisista käsityksistä. Ja tuun tänään siis menemään ikään kuin tieteen filosofis, yhteiskuntafilosofis viritteisen katsauksen siitä, että mitä on terveyden ja sairauden politiikan ja moralisoinnin takana. Ja nyt tähän alkuun niin kun mä esittelen nämä perushommelit, että mistä tämä ongelmavyyhti mun näkökulmastani lähtee. Niin ensinnäkin meillä on keskustelussa ja puheessa terveydestä ja sairaudesta ikään kuin vastakkain kaksi täysin päinvastaista näkemystä siitä, että mitä terveys ja sairaus tarkoittaa. Ensinnäkin meillä on tämä käsitys siitä, että terveys on tila, jossa ei ole sairautta. Ja sitten on sairaita, eli on terveitä tai sairaita ihmisiä. Ja, ja sitten jos me löydetään jotain, mitä lääkärit sanoo patologiaksi ja sairaudeksi, niin sitten hän ei enää ole terve. Mutta sitten, mikä tässä on se punainen nappi, joka tulee? Onko se toi? Tosi nopeasti löydetty. Sitten on toisaalta tämmöinen idealistisempi käsitys terveydestä nimenomaan. Eli ajatellaan, että on niin kuin, voi olla sairaita, mutta sitten on ehkä vähemmän sairaita. Sitten jossain vaiheessa se muuttuu ehkä terveydeksi. Mutta et ylipäänsä, että on niin kuin vähemmän terveitä ja enemmän terveitä ihmisiä. Ja sitten siinä missä tämän hyvin binäärisen sairauskäsityksen ikään kuin huippu on siellä, että ihminen on terve, eli ihmisellä ei ole sairautta. Niin tämän toisen näkemyksen huippu on hirvittävän paradoksaalinen sen takia, että se on ikään kuin ideaalikäsitys siitä, että siellä huipulla ollaan ikään kuin tervein. Ei enää voi olla terveempi, on tervein. Mutta sitten toisaalta sitä ei koskaan voida jotenkin saavuttaa, koska aina voisi olla jotenkin vähän enemmän terve. Voisi ehkä olla vielä paremmat veriarvot ja jotenkin vielä ideaalimpi joku painoindeksi ja vielä paremmat ruokailutottumukset ja joku kolesterolitasapaino voisi olla vielä enemmän jotain. Eli jatkuvaa tavoittelua. Ja sitten se mun mielestä on mielenkiintoista miettiä, että mihin sitä niin kuin jotenkin lähtisi itseään sijoittamaan sitten täällä. Että niinku, et, missä mä niinku olisin. Ja sitten jos mä en ole tervein,
niin tarkoittaako se, että mulla on jotain sairaudellisia elementtejä, esimerkiksi olen astmaatikko, niin onko mä sitten sairas vai vähemmän terve? Ja nämä kaksi ikään kuin hyvin erilaista näkemystä on yksi juuri siihen, että minkä takia terveyteen ja sairauteen liittyy niin hirvittävästi poliittisia kysymyksiä ja moraalisia kysymyksiä, josta tulee sitten moralisointia. Mä kerron kohta, mikä ero siinä on. Eli voidaan olla sairaita, tai sitten me voidaan olla riskissä. Mitä se riskissä oleminen sitten on? Että onko riskissä olevat vähemmän terveitä vai sairaita? Ja miten sitä niinku pitäisi ymmärtää? Ja sitten tässä on niinku jännittävää vielä se, et usein sit jos oikein kovasti tavoittelee tota ideaalia tuolla, niin sit yhtäkkiä tippuukin sinne sairaskategoriaan, sit kun onkin anorektikko, bulimikko, ortoreksikko tai jotain muita sairauksia, jotka puhkeaa siitä, että no en väitä tietäväni mistä tarkalleen, on monia syitä sairauksien puhkeamiseen, mutta yksi ainakin ymmärretty syy on, että on menty ideaalia kohti. Ja iso kysymys on sitten se, että missä se normaali on tässä. Ja tähän normaalin käsitteeseen nyt ikään kuin nivoutuu aivan hirvittävästi erilaisia kysymyksiä, jotka nimenomaan tekee sairaudesta ja terveydestä poliittisia kysymyksiä. Kuka saa päättää, mikä se normaali on? Ja sitten kun me ollaan ymmärretty, että millä tavalla voidaan, tai että miten eri tavalla voidaan ymmärtää, mitä tarkoittaa sairaus ja terveys, niin sitten kun lähdetään miettimään, että mistä tämä moninaisuus johtuu, niin tässä on tämmöinen perinteinen reduktionistinen kolmio, jonka tieteenalajärjestystä voi kyseenalaistaa ja järjestellä uudelleen. Mutta perusidea tässä kolmiossa siis on, että on tämmöinen selityksen kolmio, josta voidaan kysyä, että mikä näistä tieteistä ikään kuin saa selittää jotakin. Jos kysytään, että mikä on sairaus tai terveys, tai mikä on sairaus, niin mihin lokeroon, mikä näistä lokerikon tieteenaloista jotenkin saa olla se, joka niin kuin pääasiallisesti vastaa siihen kysymykseen. Eli jos on vaikka masennus, niin onko se niin kuin jotain tämmöistä kemiallista tapahtumaa, vai onko se jotain tämmöistä yhteiskuntatieteellistä tapahtumaa, vai jotain psykologista tapahtumaa. Ja sitten toki tämä mun esitys nyt on ehkä tämmöinen oodi monitieteisyydelle muutenkin, mutta se monitieteisyys ei ainakaan tämmöisessä arkiselittämisessä toteudu. Eli siihen liittyy hirvittävästi valtaa, kun me kysytään, että kuka näistä pääsee niin kuin vastaamaan siihen kysymykseen, että milloin ihminen on terve, tai että millä me selitetään se, että miksi jotkut ovat sairaita tai terveitä. Ja tähän liittyy nyt kaksi eri suuntausta, josta toinen on tämmöistä, ikään kuin menee vähän tätä kolmiota alaspäin, ja sitä sanotaan niin kuin reduktionistiseksi lähestymistapaksi, ja mä keksin just äsken tämmöiset, tai en tiedä onko itse keksinyt, mutta ainakin kuvittelen keksineeni, sanat poliittinen reduktionismi ja sitten toisaalta tieteellinen reduktionismi. Eli me voidaan selittää alaspäin ikään kuin sillä tavalla niin kuin poliittisilla tarkoitusperillä, että jonkun poliittisen ideologian kannalta on edullista lähteä selittämään terveyttä ja sairautta tuolta alhaalta käsin, että masennuksessa tai jossain on kyse jostain kemiahommeleista, eikä niinkään mistään yhteiskunnallisista tiloista. Ja sitten se tieteellinen reduktionismi sanoisi, että ihan oikeasti tieteellisen argumentin perusteella kyse on tästä kemiasta, eikä sieltä yhteiskuntatieteestä. Ja tätä suuntaa yleensä noudattelee tämä biolääketieteellinen malli selittää terveyttä ja sairautta, missä tästäkin tapahtumassa on puhuttu. Ja että ikään kuin sen paradigman mukaan on luontevaa lähteä sieltä niin kuin kemiasta ja biologiasta käsin ehkä selittämään terveyttä ja sairautta. Ja tähän väliin mä haluan sanoa, että
on erittäin relevanttia usein selittää tällä tavalla tapahtumia. Et ei voi niin kuin sanoa, että on huono tai että jompikumpi näistä olisi oikea ja se toinen ollen sit tämmönen niin kuin holistisempi malli, josta taas voidaan, joka liikkuu kolmiota ylöspäin sitten ja tavoittelee tai luontaisesti liikkuu kohti tämmöisiä niin kuin laajempia selityskaaria. Ja tästäkin voidaan löytää tämmöinen poliittinen ja tieteellinen nousutapa tätä kolmiota pitkin, jossa se poliittinen olisi se, että jonkun poliittisen tai aatteellisen syyn on edullista selittää ilmiöitä ikään kuin täältä ylempää käsin, tai sitten tieteellisesti, että mä tieteellisesti argumentoin, että ihan oikeasti tieteellisin perustein on selitettävä täältä kolmion jostain yläpäästä niitä asioita. Ja tätä sanotaan ikään kuin sit enemmän terveyden ja sairauden sosiaaliseksi malliksi, jossa terveys sit ymmärretään just yhteiskunnallisina asioina, jossa terveys ei ole pelkästään sen sairauden puuttumista tai jonkun viruksen puuttumista tai jotain tämmöistä, vaan se on paljon laajempi hyvinvoinnin tila, mihin liittyy kaikenlaisia tekijöitä mielekkäästä työelämästä, hyviin sosiaalisiin suhteisiin ja oikeudenmukaiseen yhteiskuntarakenteeseen ja näin poispäin. Mutta hyvin paljon tästä sairauden ja terveyden politiikasta ja moraalista liittyy tähän kolmioon ja kysymykseen siitä, että kuka saa selittää ja mikä selitys painottuu. Vastaushan on todennäköisesti aina, että kaikkia tieteitä tarvitaan selittämään tätä ja tätä ilmiötä, mutta silti joku aina painottuu ja joku saa ikään kuin olla se ensimmäinen intervention kohde. Niin siitä on kysymys. Ja toinen ikään kuin tänne alatasolle tulee toinen ongelmia aiheuttava selityspari, jotka on subjektiivisen ja objektiivisen erottelu. Eli kun me selitetään, että mikä on terveys ja sairaus, niin kysytäänkö me siltä joltain tyypiltä, että no, tuntuuko sairaalta? No, tuntuu sairaalta. No, sitten on sairaus. Tai että tuntuuko terveeltä? Tuntuu terveeltä. No, sitten on terveys. Vai mennäänkö objektiivisen kautta? Eli ei niinkään kysytä siltä, että miltä tuntuu, vaan katsotaan, otetaan, mitataan, katsotaan tilastosta ja todetaan, että on sairas tai ei ole sairas. Tai etsitään mikroskoopilla ja löydetään ja todetaan löydöksen perusteella, on sairas tai ei ole sairas. Niin tässä on objektiivisen ja subjektiivisen ero. Ja tämäkin on keskeinen keskeinen erottelu siihen, että miksi on terveydessä ja sairaudessa niin paljon politiikkaa, koska kysymyshän on sitten siitä, että sit jos on objektiivinen, niin kuin usein on, niin kuka saa tehdä sen tilaston, minkä perusteella määrätään, että onko sairas vai terve, ja kuka saa päättää, että mitkä asiat ylipäänsä livahtaa sinne sairauden ja terveyden joukkoon. Eli tähän objektiiviseen selitysmalliin liittyy paljon valtaa ja sitten subjektiiviseen selitysmalliin kuuluu hirvittävästi satunnaisuutta, sekamelskaa, epäselvyyttä ja mahdottomuutta jakaa tasaisesti jotenkin yhtään mitään. Koska jos mietitään, että ketkä saa lääkärihoitoa ja sitten toi puoli salista sanoo, että minä ja sitten tämä puoli salista sanoo, että minä en tarvitse. Ja sitten se on se kokemus, ja sitten saatte lääkärihoitoa, ja sitten noi ei saa. Niin sitten hyvin todennäköisesti täällä on ollut kaikenlaista, että ei missään nimessä olisi ollut tarvetta lääkärille, ja sitten täällä olisi ollut niitä, jotka olisi ehdottomasti tarvinnut lääkärille. Näin. Mutta sitten kun ollaan mietitty, että miten selitetään terveys ja sairaus, niin sitten se lähestytään koko ajan sitä niin kuin varsinaista politiikkaa. Niin se tulee nyt sitten tässä kohdassa, kun me kysytään, että miten me sitten vaikutetaan terveyteen ja sairauteen tai edistetään tai
ehkäistään terveyttä ja sairautta. Niin nyt alkaa tapahtua sitten. Koska tässä on nyt niin kuin, mä oon jakanut vähän niin kuin kahteen. Tää olisi nyt se nuoli alaspäin siellä kolmiossa, joka menee ikään kuin katsomaan. Ensimmäisenä ottaa semmoisen kaukoputken ja sitten näkee sen yksilön siellä. Ja sitten miettii, että jaaha, mites se yksilö siellä tekee, minkälainen fysiologia on mahdollisesti, genetiikka, minkälainen persoonallisuus siellä on siellä yksilössä, minkälaiset elintavat on yksilössä, mitä yksilö tekee, yksilö sitä, yksilö tätä. Ja tämä vähän on, voidaan ajatella, että tämä on sitä nuolta alaspäin. Mutta sitten enemmän kun tullaan nuolta ylöspäin, niin sitten meillä on kaikenlaista hässäkkää ilmestyy. Kun avataan sitä kaukoputkea täältä, että siellä oli se yksilö ja mitä se tekee. Ja sitten jos laajennetaan tälleen silleen, että oho, siellä olikin sitten. Siellä oli kulttuuri, oli tietynlainen. Ja sitten siinä kulttuurissa ajateltiin, että tietynlainen sosiaalinen käyttäytyminen on palkittavaa. Ja sitten se yksilö vähän mukautuu siihen. Ja siellä oli tai ei ollut yliopistoa ja koulua ja työpaikkaa lähellä. Ja siellä oli tai ei ollut hyvät terveyspalvelut lähellä ja siellä oli tietynlainen ruokaympäristö kulttuurisesti määräytynyt sinne ympäristöön ja sitten siellä oli tai ei ollut niitä tehtaita ja ilmansaasteita ja mikrobeita ja sitten siellä oli turvattomat varhaiset vuorovaikutussuhteet tai ei ollut ja erilaisia kulttuurisia ja sosiaalisia ja taloudellisia pääomia ja kaikenlaista me nähdään siitä yksilöstä, sit kun avaa sen tälleen ja rupeaa niinku tarkastelemaan, että mitä kaikkea mahdollista siellä yksilön ympärillä tapahtuu, millä voisi olla jonkunlainen vaikutus siihen, että miten se yksilö käyttäytyy siellä ja miten se käytös vaikuttaa siihen, että onko se nyt sitten terve vai sairas ja näin poispäin. Ja no, tässä on nyt aika paljon sit kaikenlaista, kaikenlaisia vaihtoehtoja. Kun ruvetaan kysymään, että hyvä on, tässä on tämä kenttä, niin jos me nyt halutaan sit vähentää sitä sairautta ja edistää sitä terveyttä, mitä ikinä nämä kaksi tarkoittaakaan, niin mitä me nyt lähdetään sitten niinku koskettelemaan tuolta? Et mihin se interventio sitten tulee? Et mikä täältä valitaan siksi, mikä niinku mitä lähdetään muokkaamaan johonkin suuntaan, mikä se suunta tahansa onkin. Niin tässä on ikään kuin tässä on se politiikka, joka määrittää sen, että mitä täällä tulee tapahtumaan. Ja mä esittelen tässä nyt kolme yhteen nivoutuvaa ilmiötä, jotka liittyy tähän politiikkaan ja moralismiin, jotka terveyden ja sairauden politiikkaan ja moralismiin. Ensin mä esittelen tämmöisen yksilön vastuullistamisen poliittisen trendin ja mitä se tarkoittaa. Sitten seuraavaksi mä kerron argumentista nimeltä tiede ratkaisee kaiken. Ja sitten kolmanneksi, viimeiseksi mä puhun tästä määrittelyn vallasta ja mitä kaikkea siihen liittyy. Mutta ensimmäisenä nyt tähän yksilön vastuullistamisen poliittiseen trendiin. Ja tämä on aika mielenkiintoinen trendi sikäli, että sitä on tutkittu paljon. On tehnyt todella mielenkiintoista tutkimusta. Ne keissit, mitä mä oon itse lukenut paljon, liittyy varsinkin Iso-Britanniaan ja Hollantiin. Siellä on siis satuttu tekemään paljon tätä. Niin tuossa 2000-luvun taitteessa on identifioitu semmoinen selkeä kohta, missä erilaiset politiikkapaperit, sosiaalipolitiikka ja no ehkä ennen kaikkea sosiaalipolitiikka ja sen kysymyksen asettelut esimerkiksi työttömyydestä, köyhyydestä ja tämmöisestä, niin siinä missä ennen se oli ainakin tasapainoisempaa jollain tavalla, niin suunnilleen siinä 2000-luvun taitteen jälkeen kävi tälleen, että punaiset laatikot
tippu, jos ei nyt kokonaan, niin ainakin merkittävästi. Ja huomio siirtyy hyvin paljon, tai tämä kaukoputki ikään kuin kaventui sinne yksilöä kohti. Ja täältä varsinkin nämä elintavat ja niistä varsinkin riskikäyttäytyminen nousi ikään kuin politiikkapapereiden fokukseen. Et sen sijaan, että niin kuin ennen puhuttiin enemmän esimerkiksi työllisyyspolitiikasta, asuntopolitiikasta, ohjelmista, politiikasta ja tämmöisestä yhteiskunnallisessa kentässä, niin se trendi muuttui enemmän sitä suuntaan, että ryhdyttiin etsimään riskissä olevia yksilöitä. Että niin kun politiikka painottuu siihen, että yritetään löytää ne yksilöt, jotka ovat riskissä joutua sairaiksi tai työttömiksi tai köyhiksi tai jotain tämmöistä. Et se koko kuva muuttuu kohti sitä, että otetaan niinku kaukoputkeja ja sitten tälleen mennään siellä, että missä olisi yksilöitä, jotka olisi riskissä. Ja tällä nyt on aika suuret poliittiset vaikutukset siihen, niinku erilaiseen rahajakamiseen ja tiedepolitiikkaan. Et niinku, kuka saa selittää, että tämän perusteella se niinku valtaa pitävän selittäjän taso tippui sillä kolmiossa vähän niin kuin alaspäin. Että et sen sijaan, että yhteiskuntatieteilijä selittäisi ensimmäisenä puheenvuorona, että mistä on kyse, niin sitten saakin esimerkiksi joku yksilön käyttäytymistä tutkiva psykologi saakin olla se ensimmäinen vastaaja. Tai kenties biologi, joka kertoo jostain, tai lääkäri, joka kertoo jostain, että minkälainen ruokavalio vaikuttaa kolesteroliin, ja näin poispäin. Niin näin kävi siis. Ja tätä on nyt niin kuin jatkunut, mutta mielenkiintoisena uutena ilmiönä, no en tiedä kuinka uutena, mutta ainakin nyt on tieteen kentässä vähän niin kuin uutena trendinä puhuttu tämmöisestä scarcity, eli niukkuusilmiöstä, ja tätä on käyttäytymispsykologit ja taloustieteilijät, no niissä tieteellisissä nimissä on sana psykologia, käytös ja talous yhdessä, ja sitten niitä, ne on jotain siihen liittyviä tyyppejä, niin puhuneet siitä, että miten niukkuus, no ennen kaikkea taloudellinen, mutta toisaalta myös ajallinen niukkuus, vaikuttaa siihen, että miten aivojen laajakaista pystyy prosessoimaan asioita. Ja sitten niinku puhutaan laajakaista verosta, jota se niukkuus eli köyhyys tekee. No tämä on tämä ikään kuin uusi tieteellinen selitys aiheelle köyhyys tappaa tai köyhyys tekee sitä ja tätä. Mutta mutta mielenkiintoisella tavalla se, niin kun, et vaikka se yksilöpsykologi saa sen ensimmäisen puheenvuoron, niin sitten tämä niukkuusnäkökulma tuo siihen hirveän mielenkiintoisia uusia näkökulmia, että millä tavalla köyhyys vaikuttaa esimerkiksi nämä kaksi tieteilijää, oli tutkineet tämmöisellä älykkyystestillä, ottamatta kantaa älykkyystestien niin kuin järkevyyteen ja relevanssiin ja näin poispäin, niin monet käyttää sitä jonain mittarina, niin oli tehneet ikään kuin sarjatutkimuksena vähän kohorttimaisesti samaa älykkyystestiä maanviljelijöille silloin, kun heillä meni hyvin ja sitten heillä meni huonosti. Ja sitten ne AO-pisteen droppaukset siitä, että oli sato tullut ja oli rahaa ja ei ollut sitä köyhyyttä ja niukkuutta, niin ne oli jotenkin hirvittävän paljon älykkäämpiä sillä hetkellä. Kun sitten taas, kun heiltä otettiin, kun oli niukkuudessa ja näin poispäin, niin sitten se laajakaistavero ikään kuin näkyi siinä, että he sitten suoriutuneet yhtä hyvin sitten testissä. Järkettömän mielenkiintoista. Mutta joo. Jep. Ja se, mitä tästä tämmöisestä sillä kolmiolla alaspäin liikkumisessa tai näiden punaisten laatikoiden, mä en nyt halua pelkästään sitä kolmiota tässä niinku piehtaroida, mutta se, mitä
niillä punaisten laatikoiden unohtamisella, jotka tippu sinne alas, niin seuraa tällä niin kuin moraalin tasolla niin tämmöinen ilmiö, mitä kutsutaan vastuun moralismiksi, mitä tutkin kovasti. Eli siinä, missä moralismi tarkoittaa vain yhden katsontokannan tunnustamista ja ehdotonta halua olla oikeassa siinä, ja sitä, että sovelletaan sitä omaa katsontokantaa epäsopiviin konteksteihin yksinkertaistavalla tavalla, niin tämä vastuumoralismi on semmoinen ilmiö, missä se koskee siis yksilön vastuuta ja ansiota omasta elämästään. Ja vastuumoralismi on sitä, että huono-osaisuuden syyt, eli se selittäminen, asetetaan siihen yksilöön itseensä. Ikään kuin siinä olisi niin kuin, ikään kuin huono-osaisuudessa olisi moraalisesti jotain ongelmallista. Ja sitten samalla sit taas tämä hyväosainen, joka tekee tätä vastuun moralistista virhepäätelmää, niin hän pystyy sitten saamaan sellaisen hyvän olon tunteen siitä, että kaikki mitä hänellä on, niin se on sitten itse ansaittua. Mutta sitten jos me mennään muistelemaan niitä kolmioita ja kaikenlaista, mikä siellä oli sen yksilön ympärillä, mitkä on niin kuin kaikki ovat osa selittäjiä sille, että miksi ollaan terveitä ja sairaita. Ja terveys ja sairaushan on jättimäisiä vaikuttajia meidän hyvä tai huono osaisuuteen, koska sen takia, että terveys vaikuttaa niin paljon meidän toimintaedellytyksiin ja täysvaltaiseen jäsenyyteen siinä yhteiskunnassa. Niin että kun me muistellaan, että mitä kaikkia tekijöitä siellä laatikoissa oli, niin eihän se silloin ole sen keskellä olleen yksilön pelkästään hänen kontrollissaan ja hänen vaikutusvallassaan, että onko se tehdas siellä vai onko se yliopisto lähellä ja minkälaisen urapolun hän sai ja minkälainen perimä hänellä on vanhemmiltaan ja kaikki, niin kuin, että kun tässä on niin kuin todettu, että minkälainen sekamelska on se syy, kehikko siihen, että miksi ollaan terveitä ja sairaita, niin eihän se silloin mene sillä tavalla, että me voitaisiin sanoa, että me ansaitsemme terveytemme ja hyväosaisuutemme sillä tavalla, että me ollaan itse yksin tehty se. Eikä sitten myöskään sillä tavalla, että se, kuka ei ole niin kuin terve tai hyväosainen siinä määrin, missä nämä jotenkin linkittyvät ainakin löyhästi tai siis hyvinkin vahvasti toisiinsa, niin että se olisi sitten niin kuin hänen syynsä, että sinä olet valinnut huonot elämäntavat tai jotain tämmöistä. Niin tämä on vastuun moralismin virhepäätelmä. Ja tarkoittaa siis sitä, että tuodaan moraalisen arvoarvostelman piiriin jotain välttämätöntä ja oman kontrollin ulkopuolella olevaa. Ja sitten voidaan vääntää ihan loputtomasti siitä, että mikä nyt täsmälleen on oman kontrollin ulkopuolella ja mikä täsmälleen on välttämätöntä. Mutta sitten voidaan vääntää, mutta päälinjat on jokseenkin. Et vaikka on iso harmaa alue jossain asiassa, niin se ei tarkoita sitä, että olisi niin kuin jonkunlainen musta ja valkoinenkin olemassa siellä. Joo. Sitten toinen ilmiö, mihin mennään, on tämä tiede ratkaisee kaiken argumentti. Ja tässä on ajatuksena se, että nyt kun mietitään just, että millä tavalla tai mistä on kyse terveyden lisäämisessä, niin tässä on ikään kuin, nyt taas jos pelkistetään, niin on vähän niin kuin kaksi vaihtoehtoa lähestyä tätä. Et me voidaan toisaalta ajatella, että terveyden lisäämisessä on kyse siitä, että me ihmiskuntana istutaan tuollaisessa tieteen veneessä ja yritetään löytää yhdessä, että puhaltamalla samaan hiileen me löydetään vielä ne ratkaisut tieteen keinoin, jotka voi lisätä meidän terveyttä ja hyvinvointia. Ja toivottavasti niin tapahtuu mahdollisimman pian, koska sitten me kaikki voitaisiin olla terveitä ja hyvinvoivia. Mutta sitten yhteiskuntatieteilijä
tulee sanomaan, että ei se nyt ihan niin ole. Et kyse on myös ihmiskunta vastaan ihmiskunta taistelusta tai kamppailusta tai neuvottelusta tai sopimisesta, minkälaista vakavuuden tasoa kukakin haluaa tehdä. Et joka tapauksessa kyse on siitä, että miten jaetaan ja kuka saa ja kenelle annetaan. No niin. Mutta näin, että kyse ei ole vain siitä, että ihmiskunta soutaa yhdessä tieteen veneessä ja keksii ratkaisuja, vaan kyse on tosi paljon siitä, että miten me jaetaan täällä. Ja tässä on mahtava esimerkki. Tämä on vähän niin kuin, mä en halunnut kirjoittaa medikalisaatio tuohon ton pitkän tekstikohdan tilalle, koska medikalisaatio on vähän määrittelemistä pakeneva termi, mutta esimerkki tästä, kun yhdessä konferenssissa puhuin vähän samankaltaisista asioista ja siitä, että minkälaisia hurja suunnitelmia jossain piireissä mietitään, että millä tavalla genetiikan keinoin voitaisiin parannella ihmisestä niin kuin vielä hyvinvoivempaa. Ja sitten sieltä yleisöstä kysytään, että että kiva toi sun kriittinen näkökulma, mutta että tiede ei voisi ratkaista ihan kaikkea, mutta kuvitellaanpa semmoinen tilanne, että kun me kaikki halutaan ratkaista vaikka Afrikan nälänhätä tai joidenkin osavaltioiden nälänhätä, että mitä jos olisi olemassa semmoinen tieteellinen keino, että me voitaisiin geneettisesti muokata niistä paikallisista asukkaista sellaisia, että ne voisi hyödyntää ruohoa niiden ravinnon saannissa ja energiantuotannossa. Että miten kukaan voisi vastustaa tämmöistä ajatusta. Ja joo, tavallaan, että kaunis ajatus, mutta sitten niinku lempikysymykseni, että jos joku on vastaus, niin mikä oli kysymys ja onko se vastaus hyvä siihen kysymykseen? Ja jos kysymys nyt oli, että miten poistetaan nälänhätä näistä tietyistä Afrikan osavaltioista, niin todellako geneettinen manipulaatio, jotta ihmisistä tulee laiduntajia, on niin kuin paras vastaus tähän kysymykseen, jolla lopulta on aikamoisen poliittiset juuret, ja se riippuu siitä, että minkälaisia kauppasopimuksia ja valta-asetelmia ja bla bla kaikenlaista on meneillään. Et silläkö mennään ratkaisemaan sitten? Niin siis come on! Et tiede voi, ei, se ei voi ratkaista sitä. Tai jos pois, niin halutaanko tehdä? Ja vähintäänkin kysymyksen asettelu on todella ongelmallinen. No niin. Näin. Ja sitten viimeisenä ilmiönä tullaan tähän sairauden määrittäjän poliittiseen valtaan. Ja ja nyt puhutaan taas tästä objektiivisesta selitysmallista, jossa päätetään, että tiettyjen tilastojen tai kriteerien mukaan ollaan sairaita tai ei sairaita. Ja sitten minkälaiset valta-asetelmalliset seuraukset sillä on. Niin mun lempiesimerkkini tästä nyt on drapetomania. Ja ei haittaa, jos ette ole kuullut, että en minäkään ollut ennen. Mutta drapetomania on semmoinen diagnoosi, miltä käytettiin 1800-luvulla Amerikan tai Yhdysvaltojen etelävaltioissa. Ja drapetomanian diagnooseja tehtiin siellä aika lailla. Ja drapetomania on siis orjien pakenemistauti. Ja taudin kuvaan liittyy se, että orjalla on pakonomainen tarve paeta omistajaltaan. Ja te ei niinku keksineet, että mistä se voi johtua, että he haluaa paeta jatkuvasti. Niin teidän täytyy olla sairaita. Ja drapetomania oli tämä diagnoosi. Eli niinku, joo. Tai hysteriadiagnoosit, siitä on tehty elokuvakin. Oltiinkohan jälleen 1800-luvulla vai ehkä jopa jo 1900-luvulla. Mutta hysteriadiagnooseja tehtiin Euroopassakin tai Euroopassa ennen kaikkea naisille, jotka olivat tavanomasta aktiivisempia ja jollain tavalla suulaampia
ja erityisesti suffragettiliikkeisiin kuuluvat naiset saivat hysteriadiagnooseja hyvinkin usein, koska he eivät kertakaikkiaan käyttäytyneet sillä tavalla, millä normaalit naiset käyttäytyvät. Joten normaalin kategorialla pystytään siivoamaan ongelmia pois kentältä. Et jos on jotain epämiellyttävää, niin siitä otetaan se luuta ja laitetaan ne orjakysymys ja vähän aktiivisemmat naiset kysymys ja kaikenlaista semmoista, niin kun siivotaan sinne diagnoosikirjaan. Ja transsukupuolisuus on tässä esimerkkinä sillä tavalla, että sitten taas, jotta saa sellaisen diagnostisen kriteerin transpolilta, niin jotta pääsee aloittamaan nämä korjaushoidot, niin sitten on täytettävä sen normaalin miehen tai naisen käyttäytymismallia, jotta ikään kuin saa sen. Ja siinä se valtakierrolla tavalla tulee, että jos vastaanotolla on henkilö, jonka sitten diagnoosin tekevä lääkäri ei katso käyttäytyvän tarpeeksi miehekkäästi ja puhuvan tarpeeksi miehekkäitä juttuja tai jotain tämmöistä, niin sitten todetaan, että ei, että nyt ei voida tehdä tätä diagnostiikkaa ja aloittaa korjausprosessia. Eli tässäkin on nykypäivän esimerkki siitä, että minkälaista valtaa on normaalin kategorian asettajalla. Mut sitten toisaalta nämä voi olla kauhean vapauttavia asioita myös. Esimerkiksi monet kilpirauhasen toimintahäiriöön liittyvät diagnoosit, monille ADHD-diagnoosin saaminen, Klinefelter-kromosomaalisen häiriön diagnoosin saaminen auttaa sitten ikään kuin, ymmärtämään itseä ja jotenkin, että se diagnoosin saaminen voi myös olla hyvin helpottavaa. Mä en missään nimessä halua kuulostaa siltä, että mä sanoisin, että diagnostiset kriteerit ja sitten tavallaan kategorioiden asettaminen olisi pelkästään ongelmallista. Ja sitten toisaalta ne voi olla valtavan tarpeellisia, koska sitten Kela päättää erilaisista yhteiskunnallisista tukimuodoista sen perusteella, että kuka saa tai ei saa jotain sairauden leimoja, joiden perusteella sitten taas jaetaan näitä tukia. Mutta tässä oli tämmöinen sneak peek näihin kolmeen ilmiöön, ja mä haluaisin lopettaa tämmöisellä epätieteellisellä tiedepoliittisella pohdiskelulla siitä, että missä nyt sitten päätetään tai kuka nyt sitten päättää näistä terveyksistä ja sairauksista ja normaaleista, ja mikä on ensisijainen intervention kohde ja se, että mikä tiede siinä pyramiidissa saa jotenkin johtaa sitä keskustelua. Mun mielestä se on erittäin mielenkiintoinen tiedepoliittinen kysymys, koska periaatteessahan kaikki on jotenkin samaa mieltä niistä laatikoista ja niiden moninaisuudesta. Mutta sitten siltikään jotenkin mitään ei sitten jotenkin tapahdu. Ja täälläkin on jotenkin kaikki on jollain tavalla liikuttavan samanmielisiä siitä, että totta, että ekologia ja ruokaympäristö on kyllä, ja nämä kaikki terveyden sosiaaliset tekijät ja näin poispäin. Että olisi jotenkin vaikeaa jotenkin löytää, tai ehkä, että onko se mä ehkä otan riskin, kun mä kysyn, että onko sellaisia tieteilijöitä, jotka sanoisivat, että ei noin ei ole. Mutta mikä tässä menee sitten pieleen? Ja jotenkin, että onko kyse vaan poliitikoista ja mediasta ja kansalaisista, vai sitten jotenkin vähän silleen kylmää hikeä nostattaen itsellenikin. Mä pohdin sitä, että miten tieteilijät keskustelee myös keskenään näissä asioissa, että minkälaisia valta-asetelmia tieteilijöiden väleillä on sitten rahoittajapuheessa ja ulospäin puheessa ja näin, että jos kaikki sanoo, että me ollaan se tärkein tiede, niin sitten jotenkin, että miten se menee sinne ulospäin, ja mulla ei ole tähän mitään semmoista kauhean johdonmukaista näkemystä, mutta mä sanon, että jotain on meneillään, että tavallaan, että jos miettii sitä, että kuka saa johtaa jotain keskustelua, tai mikä on se jotenkin se pääasiallinen viesti, mikä tulee
ulos medialle, poliitikoille ja kansalaisille siitä suuresta pallosta, jonka nimi on tiede. Niin mikä sieltä tulee ensimmäisenä viestinä? En mä tiedä, mutta kiitos.